vaatekauppa. Bette, Joo. käytkö sä vaatekaupoissa ja kuinka usein? Joo, joskus. Joskus. Milloin viimeksi sä kävit vaatekaupassa? Joskus viikonlopussa, koska arkipäivällä minulla on töitä. Joo, viikonloppuna. Joo, viikonloppuna. Okei, Viikonloppuna yleensä, joo. Milloin viimeksi sä kävit vaatekaupassa? Viimeksi, joo. Last time, viimeksi. joo, ennen tämän vuoden talvina. Ennen talvea, vai Joo. missä kuussa, kuukausi? Muistat? Joo, muistan. Maariskuussa. Marraskuussa. Jaa, marraskuussa. Ai jaa, viimeksi marraskuussa. Joo. Joo. Kenelle sä ostit vaatteita silloin? Lapset kanssa. Joo. Okei, eli lasten vaatteita ostit. Joo, lasten ja oman talvivaatteja. No niin, joo. Viimeksi marraskuussa kävin vaatekaupassa ostamassa mitä? Lastenvaatteita. Joo, ja talvivaatteita itselleni. Joo. Joo. Sinulle. Joo. Itselleni. Joo. Ja talvivaatteita itselleni. Joo. For myself. Joo. Okei. Kyllä. Marraskuussa. No niin, eli sä käyt vaatekaupoissa harvoin. Joo, Joo. ei usein, harvoin, kyllä. Joo. Ostatko sä vaatteita internetistä, verkkokaupoista? Ei varmaan, koska minä yritän ja se tulee ei ole sama se ei ole sopi minulle. Koko on pieni. No niin. Okei. Eli sä mieluummin sä ostat oikeasta kaupasta. Joo. Joo, kuin verkkokaupasta, kyllä. Saat sitten joo, pienen kokoisia vaatteita, kyllä. Joo. Olen saanut viestin pieni hetki. Dynä kirjoitti viimeksi. Minä ostin vaatteita kaupasta. Joo. Ostaa plus mistä. Joo. Ei missä. Ei missä. Ostaa plus mistä. Mistä? Kaupasta. Kaupasta. Joo. Mitä sä ostit, Dynä? Mitä sä ostit? Minä ostan Mikko. Joo, ei nyt. Ostin. Joo. Ostin. Viimeksi minä ostin. Hyvä. Mekko kauppassa. Oliko yksi mekko? Yksi mekko. Kaksi, joo. Ostin kaksi mekkoa. Kyllä. Kaksi mekkoa kaupassa. Jos oksi mikko. Ai, yksi. Joo, yhden. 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 Joo, yhden mekon. Ostin uuden mekon. Joo, kyllä. Mistä kaupasta? Mikä on kaupan nimi? Kirppitori. Ai, Kirpputorilta. Okei, okay. Ei, joo, miksi ei? Kirpputorilta. Kyllä. Kirpputorilta, Kirpikseltä. Joo. Joo. Oliko kallis vai halpa mekka? Tosi halpa. Tosi halpa, joo. Oli tosi halpa mekka, joo. Tosi okay. Kaunis.
on kaunis. Okei, okay, on halpa. Mikko on halpa, mutta on tosi kaunis. Joo, mutta on tosi kaunis. Hyvä. Kiitos. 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 Ään paljon. Kyllä. Kyllä. No, kuinka usein sä käyt vaatekaupoissa? Ihan usein, koska minulla on 4 lasta. Joo. Kyllä. Sitten jos mä takaisin Suomeen. Joo. Käyn kaupassa lasten kanssa. Joo, eli usein ja lasten kanssa. Kyllä. Käyttekö ihan koko perheenä? Onko vaimo, sun vaimo mukana? Ei, joskus vaimon mukana. Okei. Okay. Mutta usein vain lasten kanssa. Joo, joo, okay. Lasten kanssa, kyllä. Kyllä. Kenelle sä ostat vaatteita tavallisesti? Tavallisesti ostan vaatteita tyttärille. Yksi tyttö. Kaksi tyttöä. Joo. Joo, tavallisesti ostan vaatteita mun tytöille. Kyllä. Oho. Tytöille. Joo. Tytöille. Kyllä. Joskus vaimolle. Joo. Joskus vaimolle. Entä itsellesi? Itsellesi. Joo. Ei, kato. Minä kysyn, entä itsellesi? Ja sinä vastaat, joo. Ja itselleni. Niin. Itselleni. Hyvä. Joo, for myself. Itselleni. Kyllä. Okei. Okay. Milloin viimeksi sä kävit vaatekaupassa? Se oli tammikuussa alussa. Tammikuun alussa. Joo. Tammikuun alussa. Hyvä. Yeah. Viimeksi mä kävin vaatekaupassa tammikuun alussa. Joo, mitä ostamassa? Ostin takki ja okay. Pippo. Joo, takin, eli taki. Yhden takin. Joo. Ja yhden takin ja pippo. Joo, ja yhden pipon. Pipon. Ja yhden pipon. Kyllä. Yhden sana pois. Joo, jos sinä sanot minulle pipon, okei, okay, minä ymmärrän, että oli vain yksi pipo. Okay. Joo, joo, okei. Okay. Ostin takin ja yhden pipon. Joo, takin ja pipon. Takin ja pipon. Takin ja pipon, joo. Kyllä, N-sanan lopussa, eli se tarkoittaa, että sinä ostit vain yhden. Yksi oli, joo. Jo. Kenelle sä ostit takin ja pipon? Ostin takin tyttärille. Hyvä. Ja pipon poikkanille. Pojalle. Pojalle. Joo, mun pojalle. Kyllä. Hyvä. Mun tytölle ostin takin. Ja mun pojalle ostin pipon. Yeah. Joo. Yeah. Joo. Kirjoitan vaikka tänne, kato. Mun tytölle joo, takin. Ja sitten mun pojalle pipon. Hyvä. Joo. Kiitos. Hyvä. Yeah. Nyt me katsotaan teidän kanssa, mitä puhua. Mitä sinä puhut vaatekaupassa. Joo. Nyt vähän harjoitellaan ja katsotaan, muistatko, mitä puhua. Okei. Okay. Hei, mikä paikka sinä, Petti ja Anpalo, pieni hetki. Elikkä tämä paikka.
Mikä se on? Se on paikka, jossa ihmisen voi kokeilla. Kyllä. Kyllä, kokeilla. Ja mikä sen nimi on? Nimi? Minä unohdin nimi. Kuka muistaa? Ehkä Betty muistaa. Betty, sulla on mikki kiinni. Tena, mikä paikka? Onko se sovikomero? No kyllä. Pokohoni? Sovituskoppi. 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 Kyllä. Ei, tosi hyvä, kiitos. Mitä sovituskopissa minä teen? Mitä mä teen sovituskopissa? Mitä? Kaupassa. Joo. Mitä mä teen siellä? Hän laitan vaatteet päälle. Kyllä. Laitan uudet vaatteet päälle. Eli mä kokeilen. Joo. Mä kokeilen vaatteita. Joo. Uusia vaatteita. Kyllä. Tai toinen sana, sovitan. Sovitan. Mä sovitan. Sovitan. Esimerkiksi mekkoa tai paitaa. Mitä? Mitä mä kokeilen tai mitä mä sovitan? Paitaa. Joo. Mekkoa. Parkku. Joo. Joo. Kyllä. Takkia. Takkia, joo. Mä sovitan takkia, kokeilen takkia, pipoa. Kyllä, kyllä. Hei, mutta jos sinä et tiedä, missä tämä paikka on, missä tämä koppi on, sinä et löydä, mitä puhut myyjälle? Mitä sinä kysyt? Kysyn vaatekokon. Ei. Kato, sinä et tiedä, missä tämä sovituskoppi on. Mitä sinä kysyt? Ja minä sanon anteeksi, missä voit kokeilla tämä vaate. Joo, anteeksi. Missä mä voin? Tosi hyvä, kiitos Petti. Missä mä voin kokeilla? Joo, tätä. Kyllä. Tätä. Joo, tätä mekkoa, tätä pipoa, tätä takkea. Missä mä voin kokeilla tätä? Okei, vielä. Vielä. Missä? Onko? Joo. Onko? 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 Teillä. Onko teillä koko? Ei. Sovituskoppi. No, teillä on sovituspaikka. Joo. Onko teillä sovituskoppi? Onko teillä sovituskoppi? Joo. Tai missä? Siellä on sovituskoppi. Joo. Missä? Missä on sovituskoppi? Missä? Hei, Anton. Sori, mun poika. Missä on sovituskoppi? Joo, Anfalu, onko sulla muita ideoita? Muita vaihtoehtoja? Voi sanoa, onko kauppalla on sovituskoppi? Joo. Onko kaupassa on sovituskoppi? Joo. Onko täällä? Onko täällä sovituskoppi? Onko tässä kaupassa sovituskoppi? Kyllä. Kirjoitan vaikka tänne. Onko tässä kaupassa sovituskoppi? No niin. Kyllä. Monta eri kysymystä. Kyllä. Kiitos. Onko vaikea, Jenna?
Vähän. Vähän, joo. Tämä on hyvä kysymys. Missä? Missä on sovituskoppi? Joo. Anteeksi. Missä on sovituskoppi? No niin, mennään eteenpäin. Katsotaan mitä vielä. Mitä puhut vaatekaupassa? Joo. Hei, vaatekoko. Minkä kokoisia vaatteita, N-Fally, sinä käytät? Minä sanon, minä käytän L-koko. Joo. Mä käytän L-kokoa. Joo. Mä käytän L-kokoa. Entä Gina? Voinko koko S? Okei. Okay. Onko tämä sinun koko, vaatekoko? Mikko koko. Joo, sinun. Onko? Minun. Sinun. Kyllä. Joo. Kyllä. Mä käytän SK:n vaatteita. Joo. Mä käytän SK:n vaatteita. Hyvä. Entä Betty? Betty, sun mikki varma. Se on varma kiinni. Joo, mä tarvitsen M-kokko. M-kokkoa. Joo, sä käytät M-kokkoa. Joo, tai M-kon vaatteita. Hyvä. Betty. Joo. Tässä on T-paita. Joo. Mutta hei, se on väärää kokoa. Mitä okay. sinä kysyt? Mitä sä kysyt myyjältä? Hei, onko teille M-koko? Joo, M-koko pää ei ole päätte. Hyvä, joo. Onko teillä tätä? Mitä kokoa, sori? M. M-kokoa. Hei, onko teillä tätä M-kokoa? Hyvä. Okay. Joo, koska tämä paita on väärää kokoa. Väärä. Mä voin kirjoittaa. Joo. Tämä on väärää kokoa. Joo. Hyvä. N-Fally, nyt sinä kysyt. Kysy. Voin sanoa mielle, tätä koko ei sopi minulle. Joo. Hyvä. Onko teillä on L-koko? Tämä koko ei sovi minulle. Tämä ei ole mun koko. Tämä paita ei ole mun kokoa. Joo, nyt on hyvä. Tämä paita tai T-paita ei ole mun kokoa. Joo, onko teillä? Voisitko toistaa? Kiitos. Onko? Teillä on L-kokoa. Onko teillä tätä? Tätä L-kokoa. Joo, L-kokoa. Hyvä. Joo, kyllä. Onko teillä tätä L-kokoa? Gina? Gina? Voinko? Joo. Voinko tätä S-mikkoa? Joo. Onko teillä tätä S-mikkoa? Hyvä. Onko teillä tätä, eli tätä mekkoa? Tätä mekkoa. S-kokoa. Joo. Onko teillä tätä mekkoa S-kokoa? Joo. Okei. Kyllä, koska tämä on liian iso tai tämä on liian pieni. Joo, onko teillä sitä S-kokoa tai tätä S-kokoa? Okei.
Lupa. Kiitos. Mennään eteenpäin. No niin. Väri. Mikä on sun lempiväri, Anfaly? Sininen. Sininen, joo. Entä Gina? Mikä on sun lempiväri? Keltainen ja veriä. Violetti, onko? Veriä ja keltainen. Vihreä. Joo, okei. Okay. Mun lempivärit on keltainen ja vihreä. Joo, vihreä. Kiitos. Kyllä. Anfaly sininen. Joo. Entä Betty? Betty? Joo, anteeksi, en kuulu mitä sanot. Joo, mikä on sun lempiväri? Joo, minun lempiväri on vaaleanpunainen. Vaaleanpunainen, joo. Ja mun lempiväri on myös sininen. Joo, okei. Okay. Enfalylla on sininen lempiväri ja mulla on myös. Hei, nyt. Esimerkiksi sä tykkäät tosi paljon T-paidasta. Joo, mutta väri on huono. Joo. Väri on huono. Tästä väristä sä et tykkää. Mitä sä sanot? Mitä puhut myyjälle? Enfaly. Mitä sanot? Voit sanoa minulle, tämä väri ei sopi minulle. Jopa. Okei, okay. Tämä väri ei sopi. Onko teillä tätä sininen? Jopa. Onko teillä tätä sinistä? Ja sinistä. Sinistä, joo. Sinistä. Onko teillä tätä sinistä? Kyllä. Joo, nyt mä menen varastoon ja tuon sinulle sinisen paidan. Samanlaisen, mutta sinisen. Okei. Okay. Gina. Onko teillä... Onko teillä tätä veriä, veriä, teepaita? Veriä ja keltaisen. Hyvä. Keltaista. Keltaisen sinistä. Eikö keltaista? Sinä haluat keltaisen paidan. Joo, sinä haluat. You want yellow, yes? Joo, joo. Joo, okei. Okay. Ja sinä kysyt, onko teillä tätä keltaista? Keltaista, joo. Onko teillä tätä keltaista? Hei, kyllä. Meillä on varastossa yksi keltainen, samanlainen, mutta keltainen paita. Joo, on. Kyllä. Betty, nyt on sinun vuoro. Betty. Joo. Joo, kysy nyt väriä. Joo, kysy. Joo. Hei, anteeksi, onko teillä uusi sinistä väri? Joo, uusi pois. Onko... Joo, koska tämä koko on pieni minulle. Ei kun väri. Väri on. Sä et tykkää, joo. Okay. Sä et tykkää väristä. Joo. Joo. Onko teillä tätä samanlaista? Joo. Mutta vaikka vaaleanpunaista, pinkkiä. Joo. Betty. Joo. Onko teillä tätä samanlaista, the same but... Pink. Joo.
Puhutko englantia, Betty? Joo, puhun. Puhut, kyllä. Joo, varmaan paljon paremmin kuin minä. Joo. Joo, anteeksi, onko teillä tätä samanlaista, mutta pinkkiä. Mutta pinkkiä. Joo, vaaleanpunaista. Kyllä, kyllä. Joo, hyvä, kiitos. Jatketaan. Onko sinulla tätä? Joo. Tässä oli se pieni hetki. Hintalappu. Tämä. Hintalappu. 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 Joo. Kyllä. Mutta hintalappu puuttuu. Ei ole. Ei ole hintalappua. Ei ole. Mitä kysyt? Mitä kysyt? Sinä et tiedä. Et tiedä, mikä hinta on. Sinä. Joo. Paljonko? Sinä? No, okay. Paljonko? Paljonko hintalappu tätä? Paljonko se maksaa? Paljonko se maksaa? Joo, paljonko se maksaa? Vielä muita vaihtoehtoja. En paljon, Betty, vielä. Minä pitää sanoa, että... Sorry. Ja kumpi nyt? Betty. Minä pitää kysyä, että mitä hinta on? Joo, mikä? Mikä hinta on? On, joo. Hyvä. Mikä hinta on? Joo. Okei. Okay. Anna paljon. Okay. Mitä se maksaa? Mitä se maksaa? Joo. Mitä se maksaa? Jos vaikka tennarit, toisessa kuvassa kato, tennarit. Joo, en paljon kysy. Mitä? Mitä kenkät se maksaa? Mitä kenkät maksevat? Hyvä, joo. Tai mitä ne mitä, maksaa? Mitä ne maksaa? Joo, mitä ne maksaa? Mitä ne maksaa? Joo. Hintalappu. Kuinka paljon hinta on? Kyllä. Kyllä. Kuinka paljon ne maksaa? Joo. Hyvä. Kuinka paljon ne maksaa? Joo. Kyllä. Sä voit sanoa, että hei, anteeksi. Hintalappu puuttuu. Puuttuu. Mä kirjoitan. Hintalappu puuttuu. I'm not sure about English, but absent ehkä. Maybe. Mm-hmm. Joo, puuttuu. Ei ole. Ei ole hintalappua. Puuttuu. Joo. Ei ole hintalappua. Joo. Ja sinä haluat kyllä tietää, mitä se maksaa tai mitä ne maksaa. Joo. Anteeksi, hintalappu puuttuu tästä. Mitä tämä paita maksaa tai mitä näiden kenkien vaikka hinta on? Joo. Hyvä. Okei. Osaat kyllä kysyä hintaa. Hyvä. Mennään vielä eteenpäin. Joo. Hei. Palauttaa tai vaihtaa. Palauttaa. Mitä tarkoittaa? En paljon palauttaa. Palauttaa tarkoittaa, joo, että se voi olla mä ostin vaatteita tai kenkät
Kyllä. Mutta se on joku vaari. Varis. Kyllä. Yeah. Joo. Sitten mä haluan lähteä vaatet kauppaan. Joo. Yeah. Kyllä. Joo. Sinä palautat tuotteen tai sitten sinä vaihdat. Kyllä. Palautat tai vaihdat. Kyllä. Vien palauttaa. Vien tuotteen. Tuote. Paita. Yeah. Mekko. Takki. Yeah. Telkkari. Joo. Joku muu tuote. Tuote. Kyllä. Joo. Vien tuotteen takaisin kauppaan. Joo, palautan. Vaihdan, eli minä saan uuden tuotteen tilalle. Joo, tämä pois, annan takaisin sen ja saan uuden. Mm-hmm. Joo. Okei, miksi? Kuva yksi, Anpaly. Miksi sinä palautat tai vaihdat? Se on joo. Pieni koko. Koko ei ole sopiva. Hyvä. Se on väärää kokoa. Wrong size. Yeah. Joo. Se on väärää kokoa. Koko ei sovi. Hyvä. Koko ei sovi. Minulle. Mulle. Minulle. Okei. Okay. Se on liian pieni. Se on tosi iso. Eikun tämä liian pieni. Kuva yeah. yksi. Joo. Yeah. Kuva yksi. Liian pieni. Liian. Se on liian pieni. Joo. Okei. Okay. Kuva kaksi. Sinä. Kiitos Anpaly. Mm-hmm. Se on vara kokoa, koska tosi iso. Joo, liian. Se on liian iso. Kyllä, se on liian iso. Joo, se on liian iso minulle. Kyllä. Joo. Okei, okay. Jopa. Entä kuva kolme? Tämä. Betty, haluatko sä puhua? Joo. minä haluan palauttaa tämä vaate, koska se on rikki. Joo. Haluan palauttaa. Haluatko sä rahat takaisin? Rahat takaisin. Joo. Joo. Haluan palauttaa tämän. Joo. Tämän paidan. Se villapaita. Joo. Tämän villapaidan. Miksi? Koska se on rikki. Se on rikki. Okei. Okay. Se on rikki. Tai Betty. Siinä on reikä. Riikka. Reikä. Joo. Kato, tässä. Ootapa. Reikä. Riikka. Joo. Okay. Reikä. Kyllä. Kato. Reikä. Kaksi. Hei. Kato. Yksi. Joo. Ja sitten toinen. Tässä kaksi reikää. Aha. Okay. No niin. On kyllä tosi kiva paita. Joo. Paidassa. Missä paidassa? Paidassa on reikä. Joo. Mutta rikki, sanoa rikki. Rikki, joo, it's broken. Okei. Okay. Onko kautta tämä sanoa, jos haluaa. Se on rikki, kyllä, joo, en paljon, kyllä sinä. Onko se kattaa koneelle? Nyt mä en ymmärrä. Kone, joo, totta kai. Jos auto ei
Ei. Totta kai, rikke, joo. Rikke. Okay. En fallu, joo, kaikki, kaikki rikke. Auto, kone, paita. Rikke, joo. Okay. Mutta tässä kuvassa on reikä. Reikä. Joo, reikä, joo. Paidassa on kaksi reikää. Paidassa on kaksi reikää. Okei. Okay. Haluan palauttaa. Haluan saada rahat takaisin. Haluaisin saada. Saada rahat takaisin. Rahat takaisin. Joo. Kyllä. I would like to get my money back. Something like that. Joo. Haluaisin saada rahat takaisin. Kyllä. Kyllä. Ja vielä yksi kuva. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Mikä lipu? Se on? Hän paljon. Onko lipu? Ei. Ei ole lipu. Ei. Resepti. Mm. Ei. Ei. Kato, näkyykö tässä? Kuitti. Kuitti. Kyllä. Kuitti. Kuitti. Joo. Kuitti. Kyllä. Aina myyjä kassalla kysyy sinulta kuittia. Se kysyy kuittia. Ja sinä sanot, joo. Joo, kiitos. Joo, en paljon, tai sitten en tarvi kuittia. En tarvi. Joo, en tarvi. I don't need or yes. Joo, yeah. Joo, kiitos. Kyllä, kuitti. No niin, ja mitä tässä kuitissa? Vaihto-oikeus 14 vuorokautta kuittia vastaan. Joo, jos sinulla on tämä kuitti, tallessa, kotona. Joo. Sinulla on 2 viikkoa. Sinulla on 2 viikkoa ja sinä voit vaihtaa vaatteen tai sitten palauttaa vaatteen takaisin kauppaan. Mutta hei, uimapuku. En paljon. Sinä, Betty. Esimerkiksi uimapuku. Voitko sinä palauttaa sen? Ei. Vaihtaa? Ei. Entä alushousut, Anpaly? Ei. Ei ole. Ei ole. Kyllä, kyllä, ei. Ei. Ei alusasuja, joo, ei uima-asuja, kosmetiikkaa ja mitä kaikkea. Leikattuja kankaita, joo. Alle- ja poistotuotteita. Kyllä. Ei kaikkea. Yeah. Mitä? En paljon. Leikattuja. Mikä on leikattuja? Leikattu kankas. Joo, odota. Minä näytän teille pieni hetki. Mennään katsomaan, mitä se tarkoittaa. Odota. No niin. Eli mennään sinne Googleen ja katsomaan. Leikattu kankas. Joo. No esimerkki. Huonoja kuvia kyllä. No. Täällä batita leikattava. Sanan. No joo, esimerkiksi tässä kuvassa. Joo, leikkaa. Kyllä. Joo, yeah, leikkaa. Leikkaa. Leikkaa hokset. Joo. Leikkata. Kyllä, leikata. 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 Ja sitten sä voit vaikka ommella pieni hetki. Verhot. Ikkunassa on verhot. Joo, ja sinä voit itse ommella. Sä itse voit, how to say, sew. Is it sew? Sew. Ei. It's see. Sewing. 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 Joo, joo. Kyllä. Ommella. Joo. Ommella. Joo. Kyllä.
Niin, kiitoksia.